Tuomas Vanhanen nappasi jättipotin, kun hänet valittiin lähes 2000 hakijan joukosta Suomen energisimpään kesätyöhön. Palkka 30 000 euroa 3 kuukauden työstä. Majoitus huippuluokan hotellissa. Ja uusi hybridi Citymaasturi henkilökohtaisessa käytössä vuorokauden ympäri. Tässä unelmatyössä Tuomas saa tilaisuuden verkostoitua 12 maailmanlaajuisesti menestyvässä energiateknologiayrityksessä Vaasan seudulla. Tehtävänä on kerätä mahdollisimman paljon kiinnostavaa sisäpiirin tietoa näistä työpaikoista ja raportoida kokemuksista blogissa ja sosiaalisessa mediassa. Tuomas Vanhanen on energialähettiläs. Tuomas vastaanotti mielenkiintoisen, mutta myös vaativan haasteen, kun hänet valittiin maailman ensimmäiseksi energialähettilääksi. Innovatiiviselle työlle luotiin myös huippuluokan päämäärät. Pystyisikö hän lunastamaan työnantajien odotukset? Miten hän selviäisi kovasta työstä 12 eri työpaikalla? Saisiko hän kerättyä tuleville energia-alan osaajille kaiken tarvittavan tiedon? Aivan alussa, kun mä tulin tänne Vaasaan, niin mähän tulin suoraan Viinistä suoraan Vaasaan ja energialähettilääksi. Oli vähän semmoinen, että ei ehtinyt sillä lailla valmistautua hirveästi, niin ei ehtinyt toisaalta jännittää. Mutta sitten kun tuli tänne Vaasaan ja Vaasan torille, ja oli vähän semmoinen, että jaahas, että pikkasen täällä nyt sitten jännittää olla yksinään. Me tarvitaan joku, joka me voidaan lähettää näihin yrityksiin, joka ottaa selvää, että mitä siellä tapahtuu ja minkälaista siellä on olla töissä. Olla vähän niin kuin kärpäsenä katossa. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Tuomas sai heti kesäkuussa työhönsä vauhdikkaan lähdön tutustuessaan alueen suurimpiin yrityksiin. ABB ja Wärtsilä tarjosivat aluksi lähettiläälle tehtäviä tehdasympäristössä. Tämä on nyt enemmänkin niin kuin viime kesän duuni. Taidonnäytteistä siirryttiin tutkimaan näiden globaalisti johtavien energiateknologiayritysten liiketoimintaa. Tässä on tarkoitus seurata sitä moottorin kuntoa tuolla maailmalla, näitä Wärtsilän moottoreita, ja sen kunnon perusteella sitten antaa suosituksia asiakkaalle, mitä kannattaa tehdä. Vaasan energiainstituutissa Tuomas pääsi tutustumaan energia-alan kokeellisiin ratkaisuihin ja tutkimustyöhön. Merventon tuulivoimaratkaisut tulivat myös konkreettisella tavalla tutuiksi, kun toimintaa pääsi tarkastelemaan lintuperspektiivistä 125 metrin korkeudesta. Ja tässä näkyy hyvin tuo lavan profiili. Se ei ole ihan semmoinen suora siipi, mitä mä kuvittelin. Siinä on insinöörityö huipussa. Heinäkuussa energialähettilään tehtävä alkoi matkalla Saksaan, jossa tavoitteena oli tutustua Citekin suunnittelemiin biopolttoainelaitoksiin. Vampilla Tuomas perehtyi sähköverkon suojaukseen ja Vapisella ohjelmistoyhtiön rooliin energiakeskittymässä sekä uuden brändin lanseeraukseen. It looks quite cool. Cheers. Cheers. Vasekin viikon teemoina olivat verkostoituminen, yrityksen perustaminen. Mulla on sulle liput Tanskaan. Just. Sekä mausteena matka uusiutuvan energian mallimaahan Tanskaan. What happened in Denmark? Compared to other countries, was that when oil prices started falling again. Tuli kyllä selväksi, että ei se pelkästään tanskalaisten viherajattelu, mikä on saanut energiatehokkuuden kasvuun, vaan myöskin se, että Tanskassa on pitkään veroilla ylläpidetty korkeata energiahintaa ja sitä kautta porukka sitten säästää. Tosiaan kesäaikana on hommia painettu niin kuin aamusta iltaan sanotaan, mutta sinne väliin on kyllä mahtunut myöskin semmoisia niin kuin kevyempiä hetkiä, mitkä sitten on toisaalta antanut energiaa tähän niin kuin itse työhön. Eka kerros lähtee. Kolmas ja samalla viimeinen työkuukausi käynnistyi elokuussa Vaasan sähköllä. Tuomas otti kilpailullisen haasteen vastaan ja pääsi samalla testaamaan kiipeilykuntoaan. Huomenta, Tuomas. Leinolat Groupissa tutuiksi tulivat yritysryhmän tarjoamat palvelukokonaisuudet,
jotka liittyvät metalliteollisuuteen. Mielenkiintoisen näkökulman energia-alaan toivat Sturmossen ja West Energy, joiden aiheena oli jätteiden muuntaminen energiaksi. Sijoitusyhtiö VNT Managementin palveluksessa Tuomas pääsi perehtymään pääomasijoittamiseen, joka on suuntautunut erityisesti teknologia- ja energia-alalle. Energialähettiläs Tuomas Vanhasen kesätyö on nyt päässyt loppusuoralle. Hankkeen käynnistyessä tavoitteet olivat korkeat sekä toimeksiantajilla että energialähettiläällä. 12 energisen viikon jälkeen on koko joukkueen aika tarkastella yhteisen projektin saavutuksia. Nyt kun nämä 12 viikkoa on tosiaan takana ja monta erityyppistä firmaa käyty läpi, niin fiilikset on kyllä aika monipuoliset, täytyy sanoa. Sekä ilon että väsymyksen että niin kuin semmoisen hurraa fiiliksiä. Kaikkia löytyy. Kun me lähdettiin energialähettilästä rekrytoimaan, niin monet kysyivät, että minkälaista henkilöä me oikein haetaan. Ja meillä oli useita kriteereitä. Me haluttiin ihminen, joka on kiinnostunut aidosti energia-alasta, on taitava sosiaalisesti, osaa käyttää sosiaalista mediaa. Ja tällainen oli Tuomas. No tähän koko hankkeeseen projektiin liittyviltä yrityksiltä, jotka on työnantaja tai muuten hankkeessa kumppaneina, niin palaute on ollut kyllä todella positiivista. Vaasa ja Vaasan seutu on selkeästi nyt nostettu esille Suomessakin ja tiedetään, että on ykköspaikka Pohjoismaissa energiateollisuuteen liittyen ja uusiutuvan energiaan, cleantechiin liittyvissä asioissa. Vaasan seutu ja meidän energia-alan keskittymä todellakin saavutti tällä kampanjalla kaikki meidän tavoitteet. Että noin 150 000 euron panoksella me saatiin noin 3 miljoonan euron arvosta medianäkyvyyttä palstamillimetreissä mitattuna. Ja tämän päälle tulee sitten TV, radio ja kaikki sadat nettiartikkelit, joita tästä aiheesta on kirjoitettu. Energy Vaasan puitteissa tietenkin tämä energialähettiläskampanja on ollut äärimmäisen onnistunut ja ollaan tyytyväisiä sen tulokseen. Mutta työ tietenkin jatkuu koko ajan ja seuraava suuri tapahtuma on Vaasa Energy Week, joka on tämmöinen verkostoitumistapahtuma energia-alalla toimiville sekä tekniikan osaajille että myöskin muille osaajille. Ja tämä on myös tärkeä tapahtuma Suomen poliittisille päättäjille. Täällä keskustellaan päivän polttavista energia-asioista, jotka on hyvin tärkeitä koko Suomeen. No varmaan vähän samantyyppiset tunnelmat kuin maratonin loppusuoran jälkeen, että nyt vähän niin kuin väsyttää, mutta se on hyvä, koska se tarkoittaa sitä, että jos olisi aivan uskomaton energialataus vielä tässä vaiheessa, loppuvaiheessa niin kuin päällä, niin ehkä se tarkoittaa, että ei olisi antanut ihan kaikkea.